Tervetuloa Workon tekniikan nurkkaan. Kiinnostaa suokin tietää, miten uuteen MacBook Pro M1, tähän Applen oman prossun omaavaan läppäriin, saadaan laitettu enemmän näyttöjä kuin yksi kiinni. Sehän vakiona tukee vaan yhtä näyttöä ton oman porttinsa kautta, mutta pienellä kikkailulla siihen saa tosiaan vaikka 6 näyttöä kiinni, jos USB-portit riittää. Mulla on itse nyt 2 4K-näyttöä, toinen on 60Hz ja toinen 30Hz. Tää on ihan ok. Tarvikkeet, mitä siihen tarvitaan, on Display Linkki, eli edellinen sovellus, mikä antaa sitten tuota USB-portin kautta vetästä ääntä ja tai kuvaa läpitte. Ja sen saa ladattua osoitteesta displaylink.com sieltä downloads ja mun tapauksessani Macille. Tää on yksinkertainen, ei mitään ihmeellistä muuta kuin ajaa läpitte ton asennuksen ja boottaa koneen. Muistaa bootata koneen, sen jälkeen se toimii ihan ok. Tarvikkeet, mitä tarvitaan, on telakka, ja sellaisen on tehnyt tämmönen startup-yritys kuin Ivantti. Elikkä se nappaa kummankin USB-C-portin käyttöön tuosta läppäristä. Mutta olen todennut nyt, kun läppäri irrottelee tuosta, niin se on oikeasti aika kätevä. Kun kahdella piuhalla sä saat kiinni sitten R4-vitoset ja näytöt ja kaikki, niin se on tarkoitus yksi piuha laittaa kiinni, kaikki on sen jälkeen kiinni, eli toimii kotitelakkana. Tässä on ulostuloja niin, että se on MIDI-DV ja HDMI, mutta koska on M1 MacBook käytössä, niin mäkin ajattelin, että se olisi tajunnut sen, että on suoraan 2 näyttöä kiinni, mutta eipä toimikaan. Eli sen jälkeen sun pitää vielä... No, tässä on tää Ivankky. Amazon Saksasta esimerkiksi löytyy. Ei ole halvin mahdollinen, mutta on kyllä ollut oikeasti ihan hyvä, että siinä on kortinlukijat ja kaikki. Kaikki ne eipä tos jostain muuta oikein tarvitse, kun MacBookissa nykyään niitä portteja ei ollenkaan enää ole. Mutta toinen adapteri, minkä tarvitaan, on sitten USB:stä mini tai DisplayPorttiin, eli silloin sä saat laitettu sen yhden lisänäytön vielä. Mutta tää tukee nyt 4K 30Hz, kannattaa katsoa, että siellä on tää Display Link tuki tuossa adapterissa mukana, eli kaikissa sitä ei oo. Tää on kans nyt Saksan Amazonista satkun, se maksaa. Tässä nyt joutuu kärsimään vähän siitä, että saa ulkoisia näyttöjä, mutta tän ihmeellisempi homma se ei oo. Eli adapterit kiinni ja sitten toi Display Linkki softa koneeseen, puuttaus ja sen jälkeen on 3 näyttöä. Mun mielestäni kätevä. Toivottavasti tästä tuli hyötyä. Suomeksi tätä ei löytynyt mistään. Jouduin vähän kaivelemaan. Olin paniikissa, että eikö mä nyt oikeasti saakaan näyttöjä, niin kiitohon. Mutta näin se onnistuu. Ei mitään muuta kuin sieltä hakemaan ja ostettelemaan. Pistäkää kanavat seuranta. Subscribe. Moi.